No niin, moi. Mie keksin semmosen jutun. Me lähdetään nyt kaikki yhdessä kauppaan. Tulee vähän erilaista tällä kertaa. Tossa sisällä oli kauhean ongelma, koska lompakko oli hävinnyt. Nyt hävis valot. Olkaas, mä en näe mitään. No niin. Eli tosiaan lompakko hävisi. Mä oon siis taitavin ihminen ikinä hävittämään kaiken. Yllätys viime yönäkin hävisi vaikka kuinka paljon tavaraa. Ja kyllä siitä loppujen lopuksi löytyi pienen etsinnän jälkeen. Niin tosiaan nyt olisi lompakko hävinnyt. Ja yllätys se löytyi takitaskusta. Missä muuallakaan se olisi voinut olla, kun viimeksi kävin kaupassa se takki päällä. Siis silloin viimeksi kun poistin kämpiltä jonnekin poistuin. Kun ne osaa puhukaan tuolla niin kuin... Joo, joka tapauksessa. Mä oon nyt menossa Sivaan. Asun siis ihan Sivan lähellä. Vakkarikauppa. Mä en käymään siellä. Hakemassa tavaroita. Tai tavaran. Joka loppui eilen. Yllätys. Tämän takia huoneenikin haisee aivan vitun paskalle. Koska en jaksanut mennä ulos. Hyvä idea, kyllä. Tiedetään, todella hyvä idea, Jookaro. Mut mitä muutakaan mut voi ottaa kuin hyviä ideoita. Tervetuloa mun seuraan. Mä mietin tosiaan, kun mä lähdin tänne, että siis tää toinen video oli tällä hetkellä latautumassa. Tuossa mun koneella mä totesin, että menee ihan vitun kauan. Joten tehdään jotain muuta siinä välillä. Tuumasin, että kaupassa pitää käydä, niin mennään nyt sitten. Siis mä mietin, kuin helvetin hölmöltä mä näytän. Mä kävelen täällä. Pitän kameraa toisella kädellä ylhäällä. Ja höpöttään yksinään sille kameralle. Hetken mietin. Pitäisikö ehkä pyytää joku kaveri mukaan. Ettei näyttäisi niin tyhmältä. Mutta ehkä tää tästä. Mut tosiaan. Tällä kertaa keksin jopa hyvän aiheenkin. Et mitä nyt tehdään. Taas meni kävelijöitä ohi. Helvetti, että hävettää. Joten mä tuun kohta takas. Moi, Sess on vihreitä. Henkilöllisyystodistusta kappalein. Kiitos. 4,8. Kiitos. Ei tarvi kuittia. No niin, nyt on kaupassa käyty. Se oli nopea reissu. Ootas nyt laittaa näyttö esiin. No niin, nyt mä taas näen itteni. Pahaa muovia. Tervetuloa luonnonroskaajan seuraan. Taas, kattokaa. Onnen tupakka. Ja toinen kerta. Taas siinä pakkauksetkin uudistuneet. En tiedä, onko se tarkoituksellaan. Mahdollisesti on. Stenkku.
vähän vilpusta. Mulla on rintsekat tässä alla. Miksi mä kerron sen teille? No whatever. En harrasta kummemmin noita paitoja. Tosin on urheilurintsekat. Joten pikkusen lämmittää enemmän, ei kyllä mitenkään ihmeemmin. Edelleen tosi siisti juttu. Siis mä oon ollut ihan pienestä asti mopotyttö. Oon tykännyt mopoista ja nyt jonkun aikaa on ollut koko ajan joku mopo, vaikka mä sille saa jakkaa. Ja nyt sit tuli, että pitäis myydä mopo pois. Jotenkin hirvittää se tilanne, että mulla on kypärät. Mä rakastan ajelemista. Kesällä on ihanaa, kun voi lähteä ajelemaan karkuun kaikkea. Just silloin huvittaa. Mitä mä tästä ensi kesänä? Koska siis ajokorttia mä en aio hommata. Jos olisin hommannut, niin olisin hommannut jo sen aikoa sitten. Mutta en hommaa, liian kallista. Ja ihan turha. Koska siis niin kauan kun asuu kaupungissa, niin ei sitä auto oikeasti tarvii. Paitsi jos lähtee pilluralliin, kun lähtee ryppäämään. Eikä se autokortilla kuule eikä vilkulla käännytä. Joten sama kostuu, onko sitä korttia vai ei. Täällä on melkein kotona. Mut tää ei oo vielä loppu. Ja vielä ei pääse. Kämppikset ei oo vieläkään kotona. Niin, mä siis asun Solussa. Opiskelija-asunnoissa. En oo kotona asunut enää pitkään aikaan. Ja voisin tehdä teille vaikka tässä polpelassa pienen esittelykierroksen mun moposta. Teitä varmaan kiinnostaa se aivan perkeleesti, mutta siinä se nyt on. Siinä on mun mopo. Tosin pelottavaa oli, että toi mopo oli pari päivää sitten tossa. Nyt se on tuolla. On ilmeisesti raahattu. Ja vähän veikkaan, ettei akusekana virtaa voitais puhistaa. Paitsi että se lumi on jäätynyt, se ei puhistetakaan. Ois varmaan pitänyt laittaa tuohon MP päälle talveksi. Ja viedä akku sisälle talveksi. No, enpä vienyt. Tällä pitemmän päälle tää järkkäri alkaa olla painava. Ja tossa on asuntola. Missä? Ei. Tuolla. Siellä on asuntola. Siellä on näitä amisteineja. Okei, mikä minä on amisteini. Ja kaikilla koulut, mut silti. Luokitelen itteni amisteiniksi. Mitä mä oikein höpöttäisin? Mä oon tosi hyvä puhumaan saksaa. Eli kun mä oikein innostun puheesta, ei saa mitään selvää. Huomattu juttu. Ja hyvä, että en oo keksinyt mitään kovin tärkeää asiaa. Taas tuli selvääkin mun puheesta. Nyt riitti. Sitten avaimet. Kohta koittaa taas hetken pimeys. Väärä avain. Väärän kaupungin avain. Sori, täällä on pimeetä. Kohta saatte valoa. No niin, nyt taas valot päällä. Onpas tää mikä tää on noin punainen? Ai niin, mulla on autovaippalaiset. No. Ja sama, näinhän ei siis saisi tehdä. Siis pitää automaattisesti valkotasapainoa. Ei kun siis, no ihan vitu sama. Silti. Mun housut on vitun likaset. Mut eikö niin, että kotihousuja ei kuulu koskaan pestä? Ainakin mä oon sitä mieltä. Noniin, reissulla kesti 10 minuuttia. Ollaan taas ylhäällä, kotona ylimmässä kerroksessa. Ei hissiä, urheilua saatiin. Sitten tänne pahanhajuisen huoneeseen. On taas video ladannut. Ei muuta haisu nää niin pahasti. Tuotin päälle.
Ja totuuden hetki. Onko se ladannut? Ei ole vieläkään ladannut. Yllätys, yllätys. Mutta ehkä mä lopetan tältä kertaa. Oot kumminkin saanut katella mua aika kauan. Koska joo, palallaan. Moro!